Moi! Or should täältä. We say hi? Kun ollaan niin kansainvälisiä nyt, kun ollaan niin levinnyt tämän tutkankin, kun levahtanut ihan joka puolella. Jumala! Eksa. Ihan oikeesti. Siis mä oon ollut pöyristynyt. Siis todella. Ai niin, sori, mä unohdin olla sulle vihan. Miksi sä oot mulle vihan? No koska sä et ottanut mun jenkkiin mukaan. Mä olisin niin halunnut, mutta sä pääsit ihan varmasti tämän sit seuraavalle kerralle sitten. Onko sä ihan varma? Ihan varma, mä oon ihan varma. Syytäkin. No millainen reissu sulla sitten oli? Oliko se edes kivaa? Se oli ihan hyvä reissu, joo. No hyvä sitten. Siis hyvä puolihan siinä on se, että sen ei tarvitse kameraa pitää mukana. Ihmiset tykkäsivät ottaa kuvia. Herranjumala! Joo, joo. Ihan kaikille teille kuule, vaan mettä tänne jenkkeihin päin. Ei kannata ottaa niitä kameroita mukaan. Siellä ihmiset räpsii kuule. Ei, joka jotta nurkan takaa joo, siis tuli no, joku. Mä kattelin, että sun kuviasi jossain löytyy. Näkyykin, että mä ei tullut yhtään, että kato ikävä sua, kun mä kaikkialta vaan, jaa Sauli, en mäkään, mäkin ajattelin sit loppupeleissä, että ei mun tarvitse mitään lomakuvia ottaa. Herra, ihmiset otti siis, ne puolesta. Hei, meidän pitää lähteä sinne, jos on noin helppo. Että siis mitä omia lomakuvia? Ei. Ja tiedättekö te mitä? Me myös lähdetään sinne. Niin me luvattiin teille se yllätys. Oho. Ja me ollaan nyt kuule koko viikonloppu oikeesti stressattu tästä, että miten me tää teille kerrotaan. Tää on se meidän yllätys. Me lähdetään jenkkeihin. Me lähdetään jenkkeihin. Ei tiedä kuinka kauaksi aikaa. Ei tiedäkään, me voidaan siis ei vaikka muuttaa sinne. Eihän meistä ikinä tiedä, no mutta me lähdetään joka ei me ihan nyt ihan ehkä, mutta siis ainakin mut lähdetään pitkäksi aikaa. Me ollaan saatu nyt töitä jenkeistä. Tai niin, siis me, niin, tai me siis ruvetaan tekemään tutkaa. Teille tutkaa. Niin, tai eikä siis mitä tahansa tutkaa. Vaan tutka. Roadshowta. Just niin. Mennään sinne vähän kiertelee huudeen ja niin, me mennään Los Angelesiin ja New Yorkiin. Joten näytetään teille kaikki parhaat viihdealan paikat. Ja mitäs kaikki me näytetään teille? No me mennään esimerkiksi katsoa ehkä jotain, jotenkin